Morjesta. Mä lupasin tuossa aikaisemmin tehdä videota tästä P2 Rembage RC2 supparista. 2 tuuma supparista. Tämä on tosiaan 2-tuumainen, aika pikkuinen. Tässä on tämmönen hietonainen tuo kehys, mistä tää ruuvataan kiinni ja no, tämähän on ihan supparin näköinen. Tai siis niin kuin tosi järjenkin supparin näköinen. Jos nyt ihan totta puhutaan. Todella niin kuin hieno. Ja tää tosiaan RC-autoihin on tarkoitettu. Eli tää on niin kuin tavallaan normisupparista vaan niin kuin pienempi malli. Eli jätä niin kuin autokäyttöön on tarkoitettu kummiskaan. Ja siellä näkyy kelaakin ja laitetaan vähän valoin, näkeekö tänne paremmin. Aika mielenkiintoinen. Ja siis tosi hyvin tämä niin kuin on tehty näin pieneksi. Siis vaikea uskoakaan, että millaisia yksityiskohtia ja kaikkia täällä on. Tämähän tosiaan on subwoofer, mutta noiden speksien puolesta, ja tästä olikaan, niin no eipä oikein suppariksi voi sanoa, jos tämä toistaa vaan yli 80 Hz taajuuksia, eli tämä on ennemminkin keskiääni. Mutta joo, kokeillaan vähän, että mitä tämä toistaa ja sun muuta. Laitetaan tätä koteloa ja keksitään kaikkea hauskaa tälle. Mutta tosiaan niitä speksejä katsotaan vielä, niin FS tässä on reilu 90 Hz, eli se on aika korkea. Sitten QTS on yli 1, eli tämä ei varmaan refleksikotelossa tule toimii mitenkään. Eli pitää suljettu kotelo olla. No, mä tulostin tällä jo testikotelon, niin katsotaan sitä sitten kohta, että miten se pelittää. Pitää vaan keksiä sille joku systeemi, miten sitä voi sitä toimivuutta niin kuin testata. Tästä paketista vielä sen verran, että vähän nauratti, kun mä tämän sain, niin me katsotaan kohta. Tässä näkyy vähän näitä jutskia. 10 wattia kestää ja piikkiä 50 wattia ja sun muuta. Onko täällä mitään ihmeempää? Joo, kyllä. Ei mitään sen ihmeempää, mutta mikä mun vähän niin kuin nauratti tässä hommassa, kun mä tämän sain, niin tää tuli diskantin paketissa. Eli tää on niinku diskantille tarkoitettu, kun tämä on niin pieni. Niin tästä näettekin, niin diskanttihan täällä on ollut. Tai sille siis tarkoitettu tää paketti. Ja nyt se onkin supparin paketti. Tai no, jos tätä nyt suppariksi voi sanoa. Ainakin supparin näköinen se on. Tässä näkyy tää mun testikoppa. Mä nyt tein tästä refleksin ihan vaan, koska mä nyt halusin tehdä ja mä tän suleen sitten vaikka sinitaaralla tai jollakin, että tästä saa sitä suletun tehtyä myöskin ja pääsee testaa sitä sulettuakin, että miten se toimisi. Mutta joo, tämä on tosiaan tällainen vaan ja viriksi tähän tuli noin 90, mutta toki kun tää on mutkia tai noita kulmia, niin ne vaikuttaa sitten siihen viriä, eli ne madaltaa sitä viriä, eli se on oikeasti matalampi kuin se 90. Eli mä viritin tämän suurin piirtein siihen FS-sään,
mikä voisi olettaa, mikä voisi soida hyvin. Ei mitään hajua, kun et päässyt testaamaan vielä yhtään. Tai no sen verran mä testasin, että se sopii tähän mun koteloon ja että tämä elementti toimii. Mutta siinä mun testaajut on tähän mennessä, että en osaa vielä sanoa, että miten tuo tulee pelittämään. Mutta joo, mä ruuvaan tämän subwooferin tänne näin. Ja kokeillaan soittaa sitten. Mä ajattelin soittaa ihan soittimen tehoilla vaan, eikä ihan perusautosoittimen. Kaiutin lähtöä vaan tuo suppari ja katsotaan miten se pelittää. Siitä pitäisi lähteä semmoinen reilu 10 wattia, niin ei mene tämä ainakaan sitten hajalle. No joo, tuli kommenttia, että on pakko nähdä Free Air-soittoa tällä näin, niin no soitaan tässä nyt vähän eka ennen kuin laitetaan tää tuohon mun koteloon, että nähdään, että miten tämä elää tämä elementti. Tämän jonkun verran pitäisi ottaa liikerataa, tai ainakin liikevaraa tuolla näyttäisi olevaa, että se pystyisi liikkumaan kyllä jonkunkin verran. Katsotaan. Testisetuppina mulla on ihan tällainen auton soitin vaan ja sitten mä säädin sen puhtaalle tällä distortion detektorilla SMD-laitteella. Virtalähtenä soittimelle mulla on tämmönen Vampteki tekeles. Eli tämä soitin meni särötetty noin 40 wattissa. Eli tässä on niinku tyhjäkäyntivirta on tuo 18,4 ja särötessä menee 40. Eli kunhan no watit pysyy alle 40, niin me ollaan puhtaalla ja kärsii pistää tälle luultavasti kaiken sen tehon. Saa nähdä, mutta soitetaan nyt seuraavaksi vähäsen. Gang banging with that money, 1500, we just gang banging with that money. My honey, my people real, my blood, my people real, my blood. I'm just gang banging with that money. I'm just gang banging with that money. My honey's blue, crib gang, nigga. 50 spin, so the blood do they thing, nigga. My set, nigga. What? Money, pussy, make me pay to get you wet, nigga. Slip and slide with that yapper, slide down, slide down. Stick hanging out the car, windows down, nigga. You can run for your life, but it won't work. South Cali fought with me and I fought with Jerk. Northside just made me the president. Murder case on murder case, no evidence. Hey, and we still want some justice for my nigga Tree. Keep resting, you a blessing, may you rest in peace. My honey's blue, my feet is real, my blood. My honey's blue, my feet is real, my blood. I'm just gang banging with that money. 1500, we just gang banging with that money. My honey's blue, my feet is real, my blood. My honey's blue, my feet is real, my blood. I'm just gang banging with that money. I'm just gang banging with that money. No joo, eli tämä toistaa huomattavastikin korkeampia taajuuksia kuin passotaajuuksia. Ja todella niin kuin epäherkkä tämä ainakin on. Tai ainakin siltä kuulosti äkkiseltään, mutta no katsotaan miten tämä toimii sitten. Joo, laitetaan tuohon koteloon seuraavaksi ja tehdään vähän mittauksia. No niin, katsotaan sitä vastetta nyt seuraavaksi, että miten tämä soi. Eli mulla on tää tommonen Dayton Audion IMM6 mikki, millä mä pystyn aika hyvin katsoa, että mikä täällä nyt soi. Ja mikä mun puheen taajuus esimerkiksi on ja sun muut kaikkea mielenkiintoista. Mut joo, laitetaan Pink Noise täältä soimaan ja katsotaan minkälaista käppyrää sitä tulee.
No joo, eli mä sanoisin, että tuo kaista alkaa tuota 60 ja menee tuonne 8 kiloa asti. Elikkä no midi taikka keskiäni tämä näköjään on. Mut joo, semmoista. Katsotaan vaikuttaako mitään, kun me suletaan tämä tästä. No niin, kuulostaa erilaiselta. No ei itse asiassa hirveästi ole eroa. Vähän tulee tänne matalaa lisää. No joo, sellainen. Eli ei tää ihan hirveän hyvin kasvatailuksia tuo toisetkin noin lennätti. Yllättävän hankala oli keksiä, että miten mä nuo äänenpaineet mittaan, mutta tämmönen boksi nyt sattui löytyä, niin missä on tommonen kansi, niin mä otan tonne tuon kotelon ja mitataan sieltä paineet näin, sitten tämän kannen kanssa, eikä sitten se on refleksi, ja sitten vielä sulettuna, eli tuo portti tuosta suletaan. Ja katsotaan, että mitä se pelittää sitten. Mutta ainakin mä sanoisin, että refleksinä ei tule toimimaan. Sulettuna voi toimia, tai no ainakin toimii paremmin. Mutta tämä voi olla ihan väärän kokoinen tämä koppa tässä. Kun mä tein nyt äkkiseltä vaan jonkun, mikä näytti järkevän näköiseltä. Mutta joo, lähdetään testaamaan tätä tästä näin. Ja tää äänenpainemittari tosiaan on tässä kannessa. Tein tuohon reijän vaan tuolle sensorille. Ja tämä on tässä näin vaan kiinni ja se tulee tänne. Näin. Ja mä kokeilin tuossa noin, niin tuolta ei tule oikeastaan mitään alle 30 Hz. 40 Hz tulee ihan pikkusen. Sitä lähtee pikkuhiljaa nousemaan sitten. Parhaiten tuntuu soivan tuolla jossain 80 Hz tuntumasta jossain siellä niin soitetaan 60-100 Hz ja katsotaan mikä on paras. Laitetaan tämä soimaan tuolta ja tämä päälle ja katsotaan mitä tää näyttää. Sinne menee nyt semmoista jotain 10 wattia tai no allekin. Hertsiä. Joo. Eli 86 hertsiä oli näköjään se paras taajuus. Jees, ja 100,49 desibeliä. Kyllä on hurja lukema. Kokeillaan pistää vähän volumea, jos saataisiin pikkasen lisää vielä äänenpainetta. No joo, siinä oli ihan maksimi, minkä pystyy laittaa. Alkaa ottaa liikerataa jo liian paljon. Niin kuin äänestä kuulee jo, että yhtään enempää ei pystynyt laittaa. Elikkä mitäs tehoa sinne meni? No semmoista 30 wattia. Miinus tuo 18 wattia. Niin ei se nyt paljon mennyt tehoa sille perille kumminkaan. Ja eihän tässä vahvistumista tietenkään hyötysuhe ole 100, vaan huonompi tietenkin. Sekin pitää ottaa huomioon. Mutta joo, tuommoista tuli. Tuo oli aivan maksimi tämä näin. 103,17 desibeliä. No niin, nyt olisi kansi paikallaan sinitarralla. Tää kotelo on muuten Kult 3D, jos joku tän itselleen haluaa tulostella. Juurikin tämä versio, mikä tässä nyt on. Ja siellä on myös sulettunakin tämä sama, mutta ja mikä varmaan on kannattavampikin kyllä mä veikkaan, mutta
Kokeillaan refleksinä aikaa, että miten tää pelittää. Käytän tosta taas kansi päälle ja tehdään samalla lailla mikä ehti äskenkin. Ja katsotaan saadaanko paremmin vai huonommin äänenpainetta. No niin, katsotaan. Tekeekö refleksillä mitään? Ainakin vähemmän liikettä nyt. Joo, 8.2. Ja äänenpaine huonompi kuin äsken. Mielenkiintoista, refleksinä huonompi kuin ilman koteloa. Käytännössä tuo äsken oli kumminkin. Joo, no kokeillaan pistää sitten lisää volumea ja katsotaan, että saadaanko me lisää lukua tuolta. Vai karkaako taas tuo liikerata. Joo, ei tää soi refleksinä yhtään, eli liikerata vaan karkaa ja ei tuu lukua. Eli vähän niin kuin mä epäilinkin, että tämä ei vaan toimi refleksikotelossa. Mut joo, kokeillaan seuraavaksi sulettua. No niin, ja nyt meillä on sulettu koppa täällä. Tukin tuon vaan sinitaarella tuon portin tosta. Mä veikkaan, että tämä voikin toimia. Pitää nyt katsoa vaan, miten tuon liikeradan kanssa käy, että tuleeko liikerata vai tehot nyt seuraavaksi sitten enemmän vastaan. Noin. No joo, ja sitten taas testiä. Kuulostaa paremmalta. 8.1. Koko ajan vaan laskee tuo taajuus. Joo. Kokeillaan 8.1 sitten. Ja jos saataisiin vaikka vähän lisää volaakin laitettua. Joo, ei se ottaa ihan maksimiliikerataa jo. Joo, kyllä tuuhon jäi. Elikkä tämä toimi parhaiten ilman mitään koteloa. Joo. Melkoinen lopputulos kyllä. En mä olisi ihan tämmöstä oottanut. Joo, eli tää mun äänenpainetesti on nyt kyllä melkoinen farssi. Elikkä joo, refleksi ei toiminut ollenkaan, ja tää sulettu, tällä soi nyt huomattavasti kovempaa ne matalat taajuudet kuin mitä FreeEO:nä, tai siis ilman tätä kantta. Oli huomattavaakin ero. Eli nyt tää on niinku jos miettii, että haluaa passotaajuuksia täällä soittaa, niin tää on huomattavasti parempi sulettuna kuin refleksinä, ja sen hän arvasi ihan noista tämän elementin parametreistäkin, että tää tykkää suletusta kotelosta enemmän. Ja tosiaan tää siellä FS:n lähellä otti ihan hullun liikeradan. Oli sitten sulettuna tai refleksikotelossa tai vapaana. Et se on aina niinku sama asia, että sillä ei oikein mahtanut mitään. Eli me ei päästy ollenkaan sinne 40 wattia asti, mitä oltaisiin voitu tänne laittaa tehoa. Eli liikerata tuli enemmän vastaan aina. Että jos on mielessä tai hyvää koteloa, millä tämä voisi toimia, niin pistäkää mulle piirustuksia, niin mä voisin tehdä vielä uudemman videon, jos me saataisiin vähän niin kuin paremmin lukua tästä näin pihalle. Mutta tosiaan mikä äänen painepaasso tämä ei kyllä tosiaankaan ole, ainakaan näillä näkymin. Mutta joo, kokeillaan nyt soittaa vielä vähän tähän loppuun, näin sulettuna, kun näin tää tuntuu ihan pelittävän.
King of Harlem, ain't nobody made me leave. Who else could take 5 years off? Cold turkey, come back and fly lids off. Cats front, leave a Lenoxes and 3 Benny Bones. Said my niggas don't pants, we just pull up a pants and do the rock away. Now lean back, lean back, lean back, lean back. Come on, I said my niggas don't pants, we just pull up a pants and do the rock away. Now lean back. Big straps drop them down, the realest shit I ever wrote. They know I got that bucket, so I keep that Glock. No joo, pakko kyllä myöntää, että oli kyllä aika epäonnistunut tää mun kotelotesti tällä, että soi paremmin FreeEönä kuin mitä noissa mun koteloissa. Mutta joo, semmoista nyt tällä kertaa. Jos tulee tosiaan parempia ehdotuksia kotelosta, niin pistäkää mulle piirustuksia tai mittoja sun muuta mitä keksitte, niin jos mä tulostasin jonkun kotelon tälle jonkun paremman, niin jos sitten se olisi vähän paremmin. Ja tosiaan tämä ei soinut alle 30 Hz mitenkään ja 40 Hz ylöspäin jonkun verran. Ja parhaiten justi jossain siellä 80 Hz tuntumassa, ainakin korvakuulolla. Mutta joo, jatketaan tästä, jos on mielenkiintoa katsoa tämmöisiä videoita. Jees, morjens!